Ja tervehdys taas. Ja ollaan tällä hetkellä verstaalla sitten vähän hommissa. Tässä on tämä viikko ollut semmonen ohjelman täytteinen, että ei ole oikein kerinnyt mitään semmoista erityisempää videoa miettimään, mutta ajattelin, että tässä nyt voisi tämmöisen pienen verstasesittelyvideon tehdä. Tässä on nyt ollut vähän pari päivää kylmillään, mutta tämä leiviuuni kylmillään ja pienet esivalkeet tuossa tehnyt tämä lämmittelyä varten, kun on kylmä viikko tulossa, mutta tosiaan täällä mitä nyt töitä tällä hetkellä on menossa, niin voisin vähän esitellä, että lavasteprokkiksi ja muutamiakin tässä ollut nyt ja tässä Short Storissa jo tästä vähän jaoinkin, mutta tässä on nyt tämmönen yksi kirjahomma tulossa. En siitä voi paljastaa tarkemmin mitään. Tää on tulossa Suomalaisen kirjan museolle pakohuonekalustoon. Sitten täältä löytyy tämmönen ruori, jonka joku saattoi nähdä myöskin sitä pakohuonekalustoa sitten. Sitten tulee yksi kolmas juttu vielä, se on vielä aika lailla työn alla, mutta ei mitään niin erikoista mitä nämä kaksi, mutta tämmöisiä vähän erilaisempia prokkiksia. Kyllä niin kuin täällä nyt tulee tehtyä jos jonkin moista, mutta nyt on taas vaihteeksi tämmöistä hyvin erikoista työtä. Tämmöinen on tosiaan jättikirja tuosta ja se tulee sitten huoneen nurkkaan tässä asennossa just mikä siinä nyt on, että tuossa sivut on maskitettu ja näin. Mutta mitäs tästä nyt sitten vielä esittelisi? Täällä on tämmöistä hallittua kaaosta, aika pienet tilat, mutta kun koittaa nyt siivota ja pitää asiat järjestyksessä, niin mahtuu kutakuinkin, että tässä on tämä mun verstaan uusi pöytäsaha tuossa toimii tällä hetkellä työtasona. Tuo on niin massiivinen tuo kirja, että ei oikein lattialle sitä ei tänne mihinkään saa. Ja sitten tuo höyläpönkki on myös sen verran kapea, että siinä pitäisi olla joku tukeva levy päällä. Mutta tässä on tätä alaa mukavasti ja leveyttä, kun on tämä kelkka tässä ja iso valurautataso, niin tämä on hyvä hankinta, käytetty pöytäsaha, mutta kumminkin niin ihan tuonne kunnon vehje nyt ensimmäistä kertaa, kun on kaiken maailman rakennussirkkeleiden kanssa tapellut kaikki vuodet, mutta tänne astihan tulee sitten tuo kelkka. Siellä on vähän tuosta maalinurkkausta, pintakäsittelytarvikkeita. Tarvitsisi surkeasti saada ihan oikein erillinen. Mulla on siis erillinen tila kyllä, missä voi pintakäsitellä, mutta se on sitten taas sillä asuinrakennuksen tiloissa, että ei nyt pidemmän päälle ole kovin järkevä kuin hirveä roudaaminen aina tavaroissa. Ja siellä pitää vähän sitten tarkkana olla muutenkin sen maalauksen kanssa, ettei sotke sitten vahingossa mitään muuta matkalla. Joo, täällä on näet rappinkisäkin tuohon leiviuuniin. On vielä aloittamista vaille valmis se juttu. Tässä tuolla näyttää tuolla pesässä nyt tällä hetkellä. Täytyy varmaan kohta vähän hämmentää tuota. En polta tällä kertaa nyt enempää puuta tässä. Ihan pieni pesällinen vaan, kun tosiaan ei tee hyvää uunin rakenteella, jos kerralla ottaa kovat lämmöt. Tätä voitaisiin kurkata tuo varmaan puuhella, joo. Tonne voidaankin. Tässä tulee pidettyä sillä lailla semmoista pientä valkeata aina mahdollisuuksien mukaan, että pysyy hormi lämpimänä ja kuivana sitten. Pistetään sinne nyt vielä jokunen puu. Tarvitsisi tähän puuhella keittotasoon hommata uusi tuo keittolevy. Sehän on siis tähänkin, kun se tuli asennettua, niin käytetty, mutta se oli jo sitten niin kuin siinä kohtaa niin tuommoinen halkein tuo, niin pidän tuossa aina vesikattilaa sitten, että se
johtaisi lämmön tuosta levystä muualle, koska muuten tuo rako tuossa kasvaa ja ei siinä kauaa kyllä menisi varmaan, jos ilman kattilaa tässä lämmittelisi, niin tuo halkeaa tuo levy, että tarvii surkeasti etsiä uusi keittolevy sitten tilalle. Tuolla on tuo ruuvihylly, mitä esittelin, ja tuossakin on ruuvikaappi sitten, että se on pikkuhiljaa tänne organisoitua asioita, että tää on aika vaatimattomat verstastilat, mistä nyt sitten tuli lähettyä alun pitäen, mutta tällä lailla niin pikkuhiljaa se tästä kaikki hakee paikkaansa. Tässä on muuten talon vanha kaappi, se oli täällä tuvassa. Sitten oli semmonen sivusta vedettävä sänky. Vastaavaa tyyliä, se on nyt varastossa. Oli vähän kärsinyt, mutta siitä saisi kyllä kalun, kun saisi vaan aikaiseksi. Ja täällä on sitten, tuossa on tuo vähän tiellä. Vastavaloa ikävästi, mutta ruuvipuristin hylly siinä. Näppärä, kun eivät vie paljon tilaa ja samankokoiset saa aina samaan väliin. Tämäkin jostain, muista oliko se joku tubettaja, joku ulkolainen tubettaja, millä tämä vinki sain, niin rakensi sitten itsellekin tämmöisen vinka tai ruuvipuristihylly. Oikein näppärä. Ne oli ennen tätä niin ihan sekaisin joka puolella ja vei hirveästi tilaa nuo vinkat. Että se oli vähän semmoista tappelua niiden kanssa. Tuolla on sitten sorvitarvikkeita ja käsityökaluja siellä. Ja täällä on seinillä vähän tommosia erilaisia tarvikehommia. Tuolla pitäisi tuonne hirsiseinään ulkopuolelle saada jonkinnäköinen tiivistys, kun siellä on raot semmoset, että sinne väkistenkin vesi punkee. Siinä pitäisi melkein joku panelointi tehdä siihen hirsiseinään, koska se on ihan kaiken uittanut tuolta vettä. Se ei niin kuin, pahoja lahovaurioita se ei ole siinä oikeastaan aiheuttanut, mutta ikävä semmonen värjäytymisefekti siitä tulee. Tuolla on tommonen lastenkeinun sapluna vanha malli, minkä tein sitten kun korjasin yhden vanhan suvun lastenkeinu jostain 50-luvulta ja siellä on vähän viikinkilavastusta ja siellä tuo hirsimökki tuossa, niin tuo on semmonen, kun löytyi sieltä mun oman taloprokkiksen sieltä ullakolta. Sitten se oli kyllä paloissa, mutta kokosin sen sitten kaikki osat. Löytyi vesikattoa siinä, ei ole miten näkyykö se tuosta, mutta tuolta näkyy kurkihirsi nyt, niin täytyisi siihen joskus kehittää jonkinmoinen kattorakenne sitten vielä. Se on ihan niinku varnotapit tehty tuonne hirsien väliin ja kaikki, että semmonen ihan viimeitten päälle pienoismalli, ovi ja ikkuna puuttuu kyllä. Juu. Tästä pitäisi nyt seuraavaksi tehdä vielä vähän viimeistelyhiontoja ja pyöristelyjä tähän runkoon, niin tarvitsisi sitten hoitaa pohjakäsittely maalausta varten. Tähän tulee valkoiset nämä reunat. Ja tästä tulee reunat valkoiseksi. Tähän tulee sitten joku erilliset printit, mutta nämä sivujen reunat tosiaan valkoiseksi ja kansi tulee sitten punertavaksi ja sivut tai kyljet tulee mustaksi. Että semmonen värimaailma tulossa tähän. Mut joo, mä voisin lähteä siitä vähän pyöristelemään ja tykkään itse tämmösiä etenkin vanerireunoja pyöristää ihan tämmöisellä kämmenhöylällä, koska tää ei pölytä. Tää on helppo ja nopea. Tosta vaan vetäsee pari kertaa tollain. Tulee kivaa pientä lastua. Ja reunasta tulee semmonen pyöristetty sitten, että tulee siisti viimeistelty. Tässä huomasin, että tämä kirjan toisen puolen tukipääty, tämä kolmio, niin se on tuon verran liian pitkä tuolta etunurkasta tänne taakse, niin mä otan tämän tästä irti. Merkkasin tuonne paikan ja sitten mä ajattelin, että mä vedän käsisirkkelillä. Eli tuolta nollapisteestä niin tuohon viivaan sitten sirkkelöin. Niin testataan sitten samalla, miten tuo uusi Raksa-imori pelittää. Ostin justiinsa, niin pistetään testiin.
Eli tuossa on nyt tuo ohjuri tuosta alareunan nollapisteestä. Ja sitten tuolla tuo kynämerkintä, niin mä vetäisen tuosta tuohon viiva. Mulla on semmonen ohjuri myös tuohon käsipyöräsahaan, mutta tämmöisessä pikkusahauksessa, missä nyt tämäkään ei ole niin tarkkaa, että kuinka suora tää on, niin en jaksa alkaa sitä siihen virittelemään. Se tarvii adapterin se mun käsipyöräsaha, mutta mä vedän siihen viivan ja vedän sen sitten käsivaralta sitten, niin lyödäänpäs tuo uusi Devalti-imuri sitten, mikä täältä löytyy, niin pistetään testiin. No niin, se on huomattavasti parempi nyt kuin aiemmin. Sitten tässä on nyt pohjakäsittelyt tai siis pyöristykset ja hionnat tehty, että sitten pohjamaalauksen pari seuraavaksi. Vetäsen nyt tähän tällä kertaa vaan ton primerin tuo tartuntapohjamaalin kauttaaltaan. Se on tuonne valkoinen. Se ei ole kovin peittävä käsitte. Niin vetäsen nämä kaikki näkyvät pinnat sillä ja seuraavalla kerralla sitten vetäsen nuot eri väriset pintavärit, eli tähän tuli tosiaan ne 3 eri, valkoinen ja punertava ja musta. No nyt on sitten kirjaan tuo primeri vedetty kaikkiin noihin pintoihin, mitkä jää sitten näkyville, ja täytyy nyt päivän verran antaa sitten olla, kun jatkaa maalausta, että tähän videoon nyt ei sitten mitään muuta maalia tai maalipintaa tulekaan sitten näkyviin. Mutta mä ajattelin, että mä voisin sitten jakaa tästä kirjasta jotain sorttistorya tai kuvaa ihan muuten, jos on mielenkiintoa siitä, että miltä tää näyttää sitten valmiina. Mutta tämmönen pieni kurkistusvideo nyt tähän, että mitä täällä verstaalla sitten mulla tapahtuu, että kun nyt kumminkin tulee tehtyä kulttuurialalle hommia ja sitten ihan niinku tommoista restaurointiremppahommaa, niinku ikkunankorista ja tämmöistä, niin ainakaan laidasta laitaa ja nyt sitten vähän poikkeuksellisen tämmöistä mielenkiintoista ja erikoista hommaa, niin tästä on ihan hyvä tehdä tämmöistä pientä esittelyvideoa nyt sitten verstaasta, että saa semmoisen kuvan, että täällä on aina jotain tosi jännää ja mielenkiintoista meneillään, niin kuin tämä kirja ja tuo ruorihomma, mutta juu. Kiitoksia seurasta tänään täällä verstaalla ja nähdään ehkä vielä joku toinenkin kerta täällä verstaan tilossa sitten jatkossa. Mutta ei mitään, palataan taas ja katsellaan millaisiin aiheisiin sitten päädytään taas jatkossa, että onko se sitten jotain rakennusten tutkimista vai remontointia vai jotain verstaalta, niin se jää nähtäväksi. Mutta niin, kiitoksia taas tältä erää seurasta ja palataan.